resurssit kuitenkin, tosiasia on se, että resurssit ovat pienentyneet, ehkä pienemmän tai edelleen. Mistä sinä näet, jos kuitenkin lähtee siitä, että jotain toivoa pakko olla, muuten heitetään kirves kiveen, mitä kautta se lähtisi se? Meillä on pitkällä kansalaisuutta oikeastaan yhtälö, joka on vähän mahdoton. Me emme voi pyytää, että työssä olevat ihmiset tulisivat hoitamaan vanhempiaan, siskojaan, tätejään, setiään, mitä vaan, koska Suomi tarvitsee ihmiset sinne töihin. Me joudumme siis miettimään erityisesti, että missä meitä hoidetaan. Vaihtoehto kysymys on suuri kysymys nyt, että on tuossa laitoksessa, on kysymys kokonaan tehostetusti jossain. Joo, siis me, jos me ajatellaan, että meillä on paikka, jossa on ihmisiä enemmän hoidettavana, niin hoitajat pystyvät hallinnoimaan tilannetta paremmin kuin se, että kaikki asuvat nyt ympäri kaupunkia, se on erittäin kehua toisille, mutta valtaosa, joka on sen hoidon piirissä, vaatii niin paljon hoitoa myös, että silloin se kotihoito, joka on sosti erinen, niin ensin sitten olisi erilaista ihmistä määrä olevaa. Eteenpäin, miten ministeri Rehula näkee tämän yhtälön? Millä tavalla ne ihmiset saataisiin voimaan paremmin, ne, jotka kuitenkin kantaa sen raskaan joka arkipäiväisen vastuun vanhusten hoidosta? Vastaamaan puolesta kuuluu siihen joukkoon ihmisiä, että en yritäkään tulla mustaa valtaiseksi tilanteessa, jossa näitä ongelmia on. Mutta toista vähän aiemmin sanomaan, niin meillä jostain syystä sitten kuitenkin on semmoisia toimipaikkoja, pisteitä, kuntia. Kuntien väliset erot on isoja siinä, että jossakin on esimerkiksi kotitietävä palvelu, pystytty organisoimaan niin, että se aika, joka on käytettävissä, on pystytty hyödyntämään parhaalla. Aina on vain ihmisiä, jotka tarvitsevat 7-24 palvelua silmän sen ammattilaisen hoidon hoitoa. Mutta tämä yksi osa tätä työn tekemistä ja tämän ison kuvan rakentamista niin, että jokainen saisi yksilölliset palvelut. 2, ne olisi oikea-aikaisesti, ja 3, kyllä sen henkilöstön pitää kyetä tekemään niin työtä niin, että tämä ihmistä viittaa siihen palveluun, että 2 ihmistä kohtaa, että se kohtaaminen tapahtuu yksi ammatillisesti ja toisinpäin henkilö, joka sen palvelun niin kuin saa jonain kohteena on, niin hän voi kokea, että minulla on tärkeää. Pohjoinen Keski-Suomi siellä on saarikko ja yhtenä esimerkiksi saarikko. Ne on kääntäneet koko vanhusten kotipalvelun konseptin, koko sen toimintatavan päinvastaisesti yleensä. Yleensä on se, että mennään kotiin ja kerrotaan kummalle tai vapaalle anteeksi, tai kielenkäyttö on muun tai vapaa positiivinen asia. Heille kerrotaan, että tämmöisiä palveluita on. Sillä alueella he ovat kääntäneet aparatit niin päin, että muulta ja vapaalta ja myös omaisilta kysytään, että hei, mitä sinä tarvitsisit, jotta sinä voit olla toimintatavuksen kotona. Hyvä. Täytyy 180 asteen. Ja Maria, jos lähtee siitä, että tutkimustulos siitä, kuinka huonosti henkilökunta ympäri Suomea voi, niin kuinka kauan sitä voi toisella siitä, mistä haluaisit ottaa kiinni? Siis oikeastaan kohta keskustella lisää tästä henkilöstöhyvinvoinnista, niin kyllä se pitkällä on hyvä johtamista. Määrin panostetaan paljon hyvää johtamiseen ja hyvin johtamisen prosessiin. Kun sulla on hyvää johtamista, tuo aina paremmin henkilöstötyytyväisyyden, paremmin asiakastyytyväisyyden, paremmin laatu. Myös paremmin kannattavuuden. Ja se on hyvä, että hyvä asiakaspalvelu ja on hyvä laatu. Se on win-win. No win-win, se on aina kannattavaa toimintaa. Päinvastoin huono johtaminen tuo paljon sairastumia, jotka on kustannuksia, jotka tuo tappioita. Eli kyllä tämä on niin johtamiskysymys tai ihmisten johtamiskysymys. Mutta vielä tuosta henkilöstöstä mä sanoisin sen, korostan sen, että se mitoitus ja asiakkaan kuntoisuus pitää stemmata. Koska mä kerron esimerkiksi, kun mä oon 13 vuotta ollut alalla, että Seinäjoella perustettiin ensimmäinen yksikkö, niin Paavo oli ensimmäinen asiakas ja Paavo kävi viemässä konikin, kun Paavo oli 10 vuotta asiakkaan. Hän oli muuten itse maksanut vielä kaiken lisäksi, että ei rasittanut kuntaa. Ja avattiin viime vuonna hoivakoti tuolla eräässä isommassa kaupungissa, niin 10 asiakkaasta 7 tuli tavalla, koska asiakkaat oli ehtinyt puoleen, kun edes päässyt. Kyllä se myös se hoito on niin optimaalinen pääsy, ei se ole mikään onnen tae.